Okei, ei mennä liian nopeasti. Noin. Noin. Oi, saatiin checkpoint. Speedrun! Oi mitä settiä! Ouu! Aivan flawless! Noin. Fly! Ohoho! Nyt lennetään, pojat! No nyt ei sentään. Tää on hankala. Infinite jump, double jumpit. Ja meiltä otettu meidän stomppi pois. Mitäs noi sanoo? He's what? He's stealing all the butts? See ya. Okei, toi vaatii. Okei, nyt! Speedrun! Toi oli... Aa. Hypyn ajoitus pitää olla täydellinen. Mä hyppäsin ihan siitä reunalta! Jaa. Jaa. Anteeksi. Tukehdun tässä. No mitä nyt ihmettä? Oi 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 oi! Me hypättiin liian aikasi. Me hypättiin käytössä tossa ilman päältä. Tää pitää mennä ihan täydellisellä speedrunilla, mutta... That's what we are going to do! Noin. Sä et hypänny! No. Toi on vähän liian pikkutarkka. Tota hyppy olisi pitänyt kyllä muuttaa pelintekijöitä. Jaa! Noin. Miksi? Sä hyppäät ilman päältä! Miksi et sä sitten voi hypätä sitä viimeiseltä palikalta? Se meni se avaimen läpi. Noin. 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 Et mit? What? What? Say what? Miten? Miten? Nyt olisi se checkpoint. Yksi checkpoint olisi kiva. Joo. No voi nyt mitä? Koittaa nyt päättää, että onnistuuko se hyppy vai ei. Päältä. Miksi se puttaa? Raivostuttavaa. Sä et hyppää! Miksi sä hyppää? Noin. Miksi sä... No, nyt sä sitten selviät siitä. Koittaa päättää. Mutta jos hypätään, niin...
ainakin tiedetään hypätään. Pohjassa siitä! Miten se äsken siitä selvis? Koittaa nyt päättää peli. Noin. Mitä ihmettä? Miksi se ei hyppää? Oh. Sä et hyppää, miksi et sä hyppää? Noin. What? Ah. Tää kenttä taas ei ollenkaan hauska. Checkpointteja kiitos. Noin. Kiitos. Check. Jaa, no se meni huonosti. Okei, tää pitää mennä uudestaan. Okei, sitä ei voi mennä, jos sä ton feilat, niin sitten se on GG. Miksi et hyppää? Kysyn sinulta. Miksi et hyppää? Hetkonen, nyt mä taisin muuten tajuta tässä, mitä tässä voi tehdä. Jop, just noin. Ei noin, vaan jotenkin toisin. Hei! Checkpoint, please! Mitä ihmettä? Mutta tästä kentästä päästään eteenpäin. What? Jaahas! Hyppää sitten siin. Hetkonen, kokeillaanpas. Noin! Se oli. Hyppää sinne! Jaa. Ihan miten vaan. Toi oli kyllä jo hyppy ilman päällä. Mitä tapaat? Otetaanpas uusiksi. Miten sä tän hypyn teet? Miten sä ton hypyn teet? No et noi ainakaan. Mä hyppäsin niin reunalta kuin vaan pystyi ja silti tipahti. Mä voin hyvänä aika tipu siihen platformille, kiitos. Noin. Se oli jo niin reunalta! Näikä! Okei, tuossa kaikille ei edes tarvi. Tiputtiin sitten suoraan sitä välistä. No okei, tuossa ei... Ei nyt harjoit... Nyt! Memorize! Okei, se... Tuosta pitää hypätä. Ei tos... Sitten tosta pitää hypätä pikkuhiku. Hyppy. Ei, tosta voikin. Tosta pitää kuitenkin hypätä sen. Hyppy, pikku hyppy, hyppy. Totta sisä se. No tosta kaksi pikku hyppy. Ja tosta vähän iso. Ei sit.
No, mä käyn se näinkin. Mitä helvettiä, että sä hyppäsit sen itemin läpi? Joo. Sä et voi tipahtaa tollasesta rakosesta. Oi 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 oi. Nyt. Oh, no niin. Jai jahas. Miten ton pitäis riittää? Millin tarkasti siihen? Mikälainen niin supermies sä luulet, että mä olen? Okei. Okay. Momentumia tässä tarvitaan. Sä et oo oikeesti tosissas. Sä et oo oikeesti tosissas. Sä et ollu oikeesti tosissas, että sä missasit se avain. Nyt on. Et oo oikeesti tosissaan, sä missasit sen taas. Siis mikä ihme rajallisuus noissa siivissä pitää laittaa, kun ois paljon ehkä reilumpaa jättää se sillä, että ne ois niinku sen ajan, mitä sä tarvit niitä, eikä tollanen niinku vittu saatana. Tässä. Miten sä missaat ton? On kyllä taas niin raukkamaisesti tehty kohta, ettei mitään rajaa. Kiitos. Olisiko maalin paikka? For fuck's sake. Näik. Ai ai. Tämä tiedän ainakin, että maali on lähe. What? Maali on lähe. Loppubossi lähestyy. Hän, joka varasti perseeni. Oh, yeah. Oh, yeah. Dembees. Okei, katsotaas. Tästä pitää varmaan mennä vauhdilla. Jop. Tästä myös. Vauhti. Oh. Okei, noita pitää trollailla, noita. Jaa! Miten noita pystytään? Teillä on loppubossi, mä oon nähnyt sen miten se on se. Se on aika... Siinä tarvitaan tätä lentojuttuja ja se on aika lailla näyttää vittumaiselta. Miten? Mitä ihmettä tapahtuu taas?